No niin, tulipa tämmöiseen aivan ihanaan kohteeseen. Lemppariautiotalo. Tulin tuolta ikkunasta ja tää ikkuna on aina ollut auki. Ja tähän on tää talo on painunut jo vähän maan sisään, joten helppo kiivetä sisälle. Tämmönen viehättävä pirtti tässä ensimmäisessä huoneessa. Tämmönen erikoinen sininen leivinuuni ja tää on semmoinen Pitkulan mallinen talo. Elikkä ensin on tää pirtti ja no siellä on vanha singeri ja tuonne eteisen ei pääse tästä ovesta. Joten sitten kävellään tähän keittiöön. Täällä on mukavasti vielä tavarata jäljellä. Pesukone tuolla nurkassa. Kamarissa on jo aika murtunut lattia. Ja varovasti pitää täällä aina kävellä. Täällä on paljon sotilaskuvia. Mutta tosiaan tää on tämmönen pitkä talo. Yläkertakin on, mutta nyt tällä kertaa en käynyt tuolla. Elikkä tää talo on mun noissa videoissa niin ensimmäisenä. Tää on kas tästä eteisestä saa aivan mahtavia kuvia, kun on tämmönen vaalean sininen seinä. Keittiössäkin sama sävy toistuu, eli on paljon sinistä. Siinä on mukava tommonen astiakaappi. Täältä saa tosi mukavia hämyisiä kuvia.